TMestarin kirja sijoittuu tulevaisuuteen, jossa ilmastonmuutos on muuttanut maailmaa ja kärsitään kuivuudesta ja vesipulasta. Ja kirjan päähenkilö on nuori nainen nimeltä Noria, joka kirjan alussa saa tehtäväkseen suojella tämmöistä salaista lähdettä, jota hänen TMestarisukunsa on pitänyt kätkyssä ja suojellut monen sukupolven ajan. Luin TMestarin kirjan 2013 ja vaikutuin siitä tosi paljon. Silloin mulla niin kuin syntyi ajatus siitä, että siitä saisi todellakin hyvän elokuvan. Vaikka kirjan tarina on jo olemassa, se ei tarkoita sitä, että se olisi silti helpompi synnyttää elokuvaksi, just nimenomaan sen tarinan runsauden ja sen maailmankuvan runsauden takia. Eli sitä pitää niin kuin pistää pienempään ja tiiviimpään niin kuin muotoon. Mikä muuhun kirjassa teki vaikutuksen, niin oli sen tarkkaan kirjoitettu tulevaisuuden kuva ja toiminnallinen naispäähenkilö, joka tämmöisessä maailmassa niin kuin yrittää selviytyä. Ilja Rautsi onnistui todella hyvin mun mielestä saavuttamaan sen kirjan niin kuin hengen, mikä siellä on. Me ollaan yhdistetty henkilöitä toisiinsa, me ollaan vaihdettu vähän niitä henkilöitä. Kirjan sielu ja kuitenkin se sama tarina on siellä läsnä koko ajan. Elokuvassa me keskityttiin tähän niin kuin rohkeuden kuvaukseen ja enemmän semmoiseen niin kuin sankaritarinaan siitä, että miten Noria uskaltaa uskoa siihen, että vettä myös saattaa olla enemmän kuin mitä tämä hallinto heille niin kuin todellisuudessa kertoo. Meille on valehdeltu. Mä vierailin vedenvartijan kuvauspaikalla elokuussa 2020 ja pääsin näkemään yhden päivän ajan sitä työprosessia. Ja ihan liioittelematta voin sanoa, että se oli yksi mun elämäni jännittävimpiä ja parhaita päiviä. Mä olin hyvin vaikuttunut siitä, että minkälaista työtä tämä työryhmä oli tehnyt. Mun mielestä Vedenvartija on siinä mielessä suorastaan uraauurtava elokuva, että se on suomalainen tieteiselokuva, joka ihan puhtaasti ottaa tämän tieteislajityypin, jota Suomessa on hyvin vähän tehty, tekee siitä semmoisen varsin ison mittakaavan tarinan. Mä kiinnitin siihen katsoessa huomiota, että kuinka visuaalisesti kaunis elokuva se on. Mä olen tekijöiden kanssa puhuessani niin käyttänyt tämmöistä kintsugi-vertausta. Eli kintsugi on japanilainen korjaustekniikka, jolla korjataan esimerkiksi rikkinäisiä teeastioita sillä tavalla, että niihin tehdään kullalla tai hopealla tai jollakin muulla metallivärillä semmoisia saumoja. Niin mä ajattelen, että tämä elokuvaversio on tämmöinen niin kuin entistä ehompi kintsugi-tekniikalla tehty astia, josta tunnistaa sen alkuperäisen, mutta joka on silti myöskin ihan omanlaisensa kokonaisuus.